akrobaattiin, siis speed bumpiin. Jes, hyvä. Joo, se olikin vaikeeta. Se on hyvä siinä. Hyvä. Missä lelu? Hyvä, hienoa. Otetaan vielä. Hyvin, se oli nätti. Se mikä tässä viimeisessä oli paras verrattuna niihin aikaisempiin, niin oli se, että nyt siinä oli hyvin rento lähestyminen ja se oli rento hyppykaari, pyöreä hyppykaari. Se pikkasen rupesi jänskättämään. Se ekat hyppyt oli duin, just sellaisia niinku, miten mä sanoisin, puudelityyppihyppyjä. Mutta nyt tää oli tosi nättiä, rentoja, eteenpäin suuntautuva. Oikein hyvä. Katsotaan. Ne oli niinku jännittymisestä johtuvia. Jännittymisestä jo vähän. Joo. Okei. Taitavaa. Sekin oli oikein hyvä. Se mikä minua hämmästyttää on se, että kun se istuu tuolla silleen näin, niin se tosi nätisti ja nopeasti saa siellä etupäässään sitä joustoa. Niin se ei yhtään tökkää etujalalla. Tosi hyvin jalalla ponnistaa nätisti ja hyvin kaunis. Siinä niinku niissä aikaisemmissa oli jotakin enintään rytmissä vaan vähän se asteen säädössä. Just niinku juoksisitään vai jotain muuta, mutta viimeinen rikkeessä. Sillä tavalla kun sekin nyt muistaakseni on suhteellisen nuori, sitä on vasta parivuotias, niin ihan hyvää sille tehdä näitä. Ja se perus, miten se itseensä käyttää, niin näyttää oikein hyvältä. Sillä ei se pää jää liian ylös, että se tulee kyllä ihan näköistä alas. Joo, se kepeälläkin mennään niin jotenkin laskemaan. Joo. Missä sitä treenaa? Haussa. Missä kaikkea? Oikein hyvä. Tehdäänkö me siitä seuraavaksi? Yes. Kosmos. Joo. Oikein hyvä. Se oli siinä. Superia. Joo, se ei sit ihan ailasta. Ei, siis se ei jäänyt yhtään jäkittämään sitä. Että oli ne 2 ekaa hyppyä oli jännittyneitä. Ja mä en tiedä liittyykö se tuohon eka hyppyyn vai mihin lie, mutta sitten se rentoutui ja sitten se pysyi. Vaikka se tavallaan, sieltä ei tuu ihan niin paljon vielä sit voimaa. Sehän on vähän tommonen koipeliivityttö, että sinne varmaan tarvitsee saada taakse hiukkasen voimaa lisää, että se jaksaa noin paikaltaan noin, mutta muutenhan se on hirveän nätti silloin, vaikka ne mittasuhteet ei ole 50-50-50, niin silloin kumminkin lantiossa mittaa, eikä noi ole ihan mahdottoman kaukana toisistaan noi asiat. Uudelleen näkee niitä, jotka on paljon enemmän suojelua. Juu, kyllä. Se on oikeinkin toimeliaan näköinen peppu tuo. Petra itse asiassa antoi meille läksyksi viimeksi pyssarilla, niin tehdä sitä ylämäkikävelyä silleen hitaasti. Joo. Joo. Ja sit varmaan, oliko sitten yrittää vesinummista? No mulla on käytetty säännöllisesti Ne meneekin sinne pyllyyn, mitä ei Okei, en mene semmoista vesi.